minua, kun tässä niin ettei tarvitse niin kovasti huutaa, jos olisin siellä muualla, niin sitä varten tulin tänne. Tuosta alustamisesta en muutaman sanan, kun mitä Jussi tuossa Juhani tuossa sanoi, niin joskus toisella paikkakunnalla oltiin, niin siellä kadulla kävelin ja joku mies tulee sitten pyytämään sen, että anna mulle leipä ja maitorahaa, että sanosta kaupasta. Minä sanoin, jaha, Juhani, mennään tuohon kauppaan, minä ostan sinulle leivän ja maitopurkin. Ei, en minä halua siitä kaupasta mitään. Että jaa, sinä et siis halua ollenkaan. Että se jäi saamatta sen kalan ja tupakkarahan sillä kertaa. No, se siitä ei sitä enempää. Näitä esimerkkejä olisi muutakin. Mutta, jos olisi niin, että tässä kirjassa kerrotut kertomukset ja todistukset olisi taruja, niin ne todella olisi erittäin viekkaasti sommiteltuja. Ja Pietari muistuttaa tässä siellä kirjassaan, kun hän kirjoitti näitä. Silloin hän ei vielä varsinaisten Uuden testamentin kirjoituksia oltu kirjoitettu, paitsi hän oli kyllä lukenut apostoli Pauluksen kirjoituksia, että koska hän viittaa niihin, että muuten ne oli vähässä, niin hän sitten mainitsi sillä näin, että me emme ole seuranneet viekkaasti sommiteltuja taruja tehdessämme teille tiettäväksi meidän Herramme Jeesus Messian voimaa ja tulemusta. Sillä me olimme omin silmin nähneet hänen valtasuuruutensa, kun hänen täältä ylhäisimmältä paikalta tuli tämä ääni. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Ja tämän äänen me kuulimme tulevan taivaasta, kun olimme hänen kanssaan pyhällä vuorella. Hän viittaa siihen kirkastusvuoden kokemukseen, josta myöskin muut evankelistat sitten kertovat. Ja hän sitten jatkaa tässä kirjassa näin, että sitä lujemmin meille on nyt profeetallinen sana. Ja te teette hyvin, jos otatte siitä varteen, niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lammusta, kunnes valkenee päivä ja kointähti koittaa teidän sydämissänne. Ja sitten Pietari vielä siinä edellä sanoi, että koskaan mitään profetiaa ei ole tuotu esiin ihmisen tahdosta, vaan pyhän hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. Niin tästä loistavasta lampusta, kun mitä pimeämpi on, sitä kirkkaampi valo tarvitaan. Ja hän viittaa tähän kointähteen, eli aamutähteen, joka varsinkin siellä itämailla näkyy juuri ennen auringon nousua. Ja myöskin tämän viimeisessä ilmestyksessä Johannekselle ilmoitettiin ja Messian sana, että minä olen Daavidin juuri vesa, se kirkas koin tähti. Ottakaa vaan, että hän on itse se, että hän sitten loistaa ihmisen sydämeen. No niin, tässä hän viittaa siihen, että se on lujempi, että ei heillä ollut näitä tällaisia kokemuksia kuin yksi ainoa kerta sen Messian julkisen toiminnan aikana, ja hän sanoi, että tämä vahvistaa tämän profeetallisen sanan. Että ei aina näillä tällaisia, ei Jumala tässä kirkkaudessaan ilmesty ihmiselle joka aika, joka hetki, ei joka viikko, ei joka kuukausikaan. Salomon historiasta kerrotaan, että Jumala oli hänelle kaksi kertaa ilmestynyt voimallisesti. Hän tiesi, mutta siitä hän sitten luopui myöhemmin, että tarvitaan siis tämmöistä profeetallista sanaa. Ja on ollut voimakkaasti mielessäni tämä profeetallinen sana, ja otan. Profeetallinen sanahan on erikoisesti näissä, niin kuin Jesaja,
Jeremia, Hesekiel ja Danielin kirjassa ja muitakin on, niin mistä he juuri sitten puhuivat. Ja eräs tällainen hyvin voimallinen profeetia on tässä Danielin kirjassa, josta muutamia otteita nyt kuulemme ja luemme näin siitä ihan täältä kirjasta. Ja te näette hyvin, jos otatte siitä vaarin. Hyvin teitte, kun tulitte tänne, ja vielä paremmin, kun otatte tästä vaarin. Ja otamme kaikki. Daniel kertoo tällaista näystä, että näin yleisessä näyssä oli neljäs peto, ylen hirmuinen ja kauhean ja väkevä. Sillä oli rautaiset hampaat ja söi ja murskasi kaiken jalkoihinsa. Se oli erilainen kuin kaikki edelliset, ja sillä oli 10 sarvea. Hän tässä näki näitä 4 kaikkia näitä petoja. Ei mene yksityiskohtaan, mutta nämä tarkoittavat valtakuntia ja niiden kuninkaita. Sitten hän jatkaa tässä näyssään näin, että minä tarkkasin sarvea. Katso, eräs muu pieni sarvi puhkesi niiden välistä, kun edellisistä sarvista reväistiin 3 pois. Ja katso, sillä sarvella oli silmät kuin ihmisen ja suu, joka puhui herjaten. Tällaisen näyn näki. Ihmetteli sitä kovin. Ja sitten tämä näky jatkuu näin. Nämä eivät ole tässä siis ihan aikajärjestyksessä, niin kuin ne ilmestyskirjakaan, joka on myöskin hyvä selitys tälle Danielin kirjalle. Jatkaa tässä näyssä näin, että minun sitä katsellessani valtaistuimet asetettiin. Ja vanhaikäinen, uudempi käännös sanoi, että ikiaikainen istuutui. Hänen vaatteensa olivat valkeat kuin lumi ja hiuksensa kuin puhdas villa. Hänen valtaistuimensa oli tulen liekkejä ja sen pyörät oli palavaa tulta. Tulivirta vuoti ulos hänestä ja vyörii hänestä. Ja 1000 palveli häntä ja 10 000 × 10 000 seisoi hänen edessään. Oikeus istui tuomiolle ja kirjat avattiin. Tällaisen Daniel näki. Ei moni ole nähnyt tällaisia näkyjä. Ja sitten hän myöhemmin sanoi, että hän jopa väsyi ja murheellisesti tuli ja sairastuikin näitä näkyjen johdosta. Ja sitten hän edelleen jatkaa tässä näössä näin. Luen täältä näin, että saatte kenenkään sanoa, että omiansa puhuu, niin kuin lapsena sanottiin. Minä katsin. Ja silloin niiden herjaavien sanojen tähden, joita sarvi puhui, minun katsellessani peto tapettiin ja sen ruumis heitettiin ja hävitettiin ja heitettiin tuleen palaamaan. Ja muiltakin pedoilta otettiin valta pois, niin että aika oli määrätty täsmälleen, niin kuin se oli. Ja edelleen, minä näin yöllisessä näyssä. Taivaan pilvissä tuli ihmisen pojan kaltainen. Ja hän astui tämän ikiaikaisen eteen ja hänet saatettiin tämän eteen. Siis ihmisen pojan kaltainen, siis ihmisen poika, Jumalan poika. Ja edelleen tämä näky jatkuu näin, että ja hänelle annettiin valta. Kunnia ja valtakunta ja kaikki kansakunnat. Kielet palvelivat häntä. Hänen valtansa on iankaikkeinen valta, joka ei lakkaa, ja hänen valtakuntansa on valtakunta, joka ei häviä. Tällaisen näin. Ja edelleen tämä näky jatkuu näin. Minä lähestyin yhtä sieltä olevista ja halusin varmaa tietoa näistä asioista. Ja hänelle vastattiin. Nuo suuret pedot, jotka näit, ovat 4 kuningasta, jotka nousevat maasta. Nousevat maasta. Mutta korkeimman pyhät saavat valtakunnan. Näkyy jatkuu. Ja omistavat valtakunnan iankaikkiseen. Kyllä te kuulitte ihan oikein, jos teillä korvataan. Siis korkeimman pyhät. Ketkä nämä? Kuka on korkein? Ensi kerran tämä korkein sana esiintyi Abrahamin historiassa, kun hän kohtasi Melkisedeken siellä voiton jälkeen ja
sanotaan Melkisedek siunasi hänet ja sanotaan siunatko Abramia ja Jumala korkein. Kun antaa tämä korkein Elion on yksi näistä Jumalan arvonimista, koska siihen aikaan, niin kuin nytkin, oli paljon näitä epäjumalia, jo puista tehtyjä, kivistä kaikista, ja ihmiset kumarsivat niitä jumalina, ja Raamattu niistä myöskin kertoo. Tämä korkein sana esiintyy lukuisia kertoja myöskin psalmien kirjoissa. Elion, kaikkein korkein oleto maailmankaikkeudessa. Ja pyhät, ketäs ne ovat? Pyhä. Pyhä tarkoittaa erotettua olentoa tai esinettä, joka on erotettu johonkin määrättyyn tarkoitukseen. Ensimmäinen tästä kertomus on Mooseksen historiassa siellä vuorella, kun siellä oli se valtava tulenliekki ja kaikki, ne sanoi, Jumalan henki sanoi hänelle tai enkeli, että merkitse raja vuoren ympärille ja pyhintä se. Ja älköön kukaan tulko lähelle sitä vuorta, joka siihen vuoreen koskee, se kivitettäkö, olkoon enkeli, olkoon eläin tai ihminen. Se vuori piti pyhittää, se piti erottaa Jumalan tarkoitusta varten. Siihen aikaan annettiin ne 10 käskyä siellä. Ja se oli mahtava näky. Meidän ei tarvitse sitä kokea. Mooses sanoi, minä olen peljästynyt se vapisen. Kansa sanoi, älköön Jumala puhukaa meille, puhu sinä. He kaikki vapisivat sen Jumalan kirkkauden ilmestymistä. Se on siis sanotaan korkeimman pyhät, on erotettu Jumalalle, siis Jumalan lapsia. Ja sitten tämä näky jatkuu tällä tavalla, että minä tahdoin saada varmuuden neljännestä pedosta, joka oli erilainen ja suuri hirmuinen. Sillä oli rautaiset hampat ja kynnet ja se murskasi ja kaikki nämä. Ja sitten 10 sarvia sillä oli tilassa sarvilla. Ja sarvihan tarkoittaa valtaa. Tämä kunnia myöskin. Pelastuksen sarvi tarkoittaa pelastuksen valtaa. Ja sitten ynnä siitä sarvesta, joka puhkesi ja jonka edestä 3 putosi, sillä sarvella oli silmät ja herjauksen puhuva suu. Ja se näytti sitten suuremmalta kuin kaikki ne muut. Se sarvi, jonka minä näen sotivan pyhiä vastaan ja voittavan heidät. Siihen asti, kunnes vanha ikäinen tuli ja oikeus annettiin korkeimman pyhille, ja aika joutui ja pyhät saivat valtakunnan. Ja tämä näky jatkuu sitten, siis siihen saakka tämä jatkuu. 4 petoa ovat 4 valtakuntaa. Ja 10 sarvea ovat 10 kuningasta, jotka nousevat siitä valtakunnasta. Ja heidän jälkeensä nousee eräs muu, joka on erilainen kuin edelliset, ja hän kukistaa 3 kuningasta. Hän puhuu sanoja korkeinta vastaan ja hävittää korkeimman pyhiä. Hän pyrkii muuttamaan ajat ja lain ja annetaan hänen käteensä ajaksi, 8 ajaksi ja 1,5 ajaksi. Sitten oikeus istuu tuomiolle ja hänen valtansa otetaan pois ja hävitetään. Ja tuotaan loppuun asti. Ja valtakuntien valta. Valtakuntien voima kaiken taivaan alle annetaan korkeimman pyhien kansalle. Hänen valtakuntansa on iankaikkinen valtakunta. Ja kaikki vallat palvelevat häntä ja ovat hänelle alamaiset. Näin tämä näky sitten päättyy. Sanotaan tässä, että sen teoista, tämän sarven teosta, joka on sen ihmisen silmät ja suu, joka herjasi oikein. Ja sitten vielä soti näitä pyhiä vastaan ja voitti heidät. Ja sillä tavalla muutti aikoina ja lakeja. On syytä vähän vilkaista historiaa, mitä on tapahtunut. Ja tässä nyt on näin, tällä tavalla. Historia todistaa näistä asioista tällä tavalla, että tämä 4. valtakunta on se Rooman valtakunta, jossa sitten jossa oli 10 eri kuningasta ja sitten se myöhemmin hajosi 2 Itä- ja Länsi-Roomaan. Ja
niin edelleen ja niin edelleen. Ja sitten tämä tapahtui sitten siinä vuosituhannen ...470 lopulle sitten Rooma sitten kukistui nykyisen ajanlaskun mukaan. Ja tämä pieni sarvi sitten oli semmoinen, että tästä Rooman valtakunnasta, siis Konstantinus Suurihan oli 300-luvun alussa tämän kristinuskon, joka huomasi, että se ei ole kovin vaarallinen, niin säätänyt sen valtakunnan uskonnoksi, samalla kun oli tapahtunut tämä luopumus siitä apostolisesta ajasta ja herkkyydestä. Siis kirkko meni maailmaan ja maailma tuli kirkkoon ja siitä lähtien se on sitten jatkunut. Ja tästä valtakunnasta sitten nousi tällainen, kun Rooman piispalle annettiin ylivalta ja häntä ruvettiin sitten kumartamaan. Ja tapahtui sitten näin, että siellä oli kolme tällaista valtaa, näitä arealaisia valtioita, jotka vastustivat tätä valtaa voimakkaasti. Mutta hän sai sitten kuitenkin keisarin avulla, nämä vallat olivat siis semmoinen kuin herulit, ja heidät voitettiin sitten 493 ajanlaskussa. Ja vandaalit sitten 534, heidät voitettiin paavinvaltaiset keisarin avulla. Ja itäkootit 538, nämä voitettiin nämä kolme, siis kolme rävästiin pois näistä sarvista, sen edestä. Ja nämä olisivat arjolaisia valtaja. Ja kun nämä kukistettiin, niin silloin historia todistaa sen, että tie paavin valtakunnalle oli raivattu. Tästä se alkoi. Ja siitä lähtien se on sitten ollut. Ne olisi tapahtui näin, historia todistaa sen. Ja mitä se vielä todistaa? Hän otti itsellensä nimityksiä. Nämä on historiallinen tosiaan, se oli paljon tästä kertomusta. Ja tämän kardinaalit nimittivät häntä. Hän on Herra Jumala Paavi. Ruhtinaiden ja kuninkaiden isä ja maailman johdattaja. Tällaisia nimityksiä hän otti ja hänet ylennettiin siis koko niin sanotun kristikunnan pääksi, joka on yllä tänäkin päivänä ja mahdollisesti. Ja tämä, hänet julistettiin erehtymättömäksi, siis huomatkaa, paavi julistettiin erehtymättömäksi vuonna 1870. Ja siitä lähtien hän on ollut erehtymätön. Siis maailman, uskonnollisen maailman silmissä. Mitä hän sanoo? Hänellä on oikeus valta nimittää joku pyhimykseksi tai kieltää se. Jota ainoastaan tämä vapahtaja Isä Jumala Jeesus Kristus voi tehdä ihmisen pyhäksi. Ei mikään, minkäänlainen kirkon instituutti voi sitä tehdä, mutta paavi kuulemma sen voi tehdä. No niin. Ja edelleen historia todistaa sen. Tämä ei ole mitään pyhäkoululasten ruokaa, mitä nyt sanon. Että tästä lähtien vuodesta 538 ja siitä eteenpäin noin 1000 vuotta, niin ne perustivat semmoisia inkvisiittojärjestelmiä, ja niitä johtaja oli tämä jesuiitta munkin järjestelmä, joka toteutui erikoiset koulut. Ja se on jatkunut tänäkin päivänä ihan näihin paikkaan asti ja maailman nykyiset johtajat myöskin ovat käyneet sen jesuiittakoulun. He perustivat tämän inkvisiittiojärjestelmän, joka tarkoittaa sitä, että näitä uskovaisia, siis kerettiläisinä, toisin ajattelevina, jotka eivät alistuneet paavin vallan opetukseen, heitä otettiin kiinni ja kidutettiin, riiputettiin ja kooliaksi teloitettiin. Ja näitä uhreja on kaikkiaan 1000 vuoden aikana ollut 40-50 miljoonaa. Järkyttävä historia. Hävittää korkeimman pyhiä. Soti pyhiä vastaan ja voitti heidät. Tämä oli heidän kohtalonsa. Oikean oppisuuden nimissä. Valtavia historian tosiasioita. Ja tämmöiseksi on mennyt
mennyt maailmanmeno uskonnollisessa maailmassa, ja eikä se ole kaukana nytkään, ja niitähän vainottaa nytkin tuota, ihan viime vuosisadan puolella eräs. Mulla on se kirja, uskollinen kuolemaan asti ja niin edelleen, tuota, eräs, joka oli siellä munkkina, niin hän sitten lähti karkuun, pääsi sieltä luostarista pois ja lähti sitten karkuun ja häntä sitten kydättiin ja hänellä oli sitten morsiankin siinä ja hän nyt koitti vapaus. Hän pakeni ja hän meni sitten erääseen taloon siellä ja hänelle tarjottiin siellä illan, niin hän meni sinne morsiamansa kanssa. Ja tuota, mitä sitten tapahtui? Pöytä oli katettu, maitolasit siinä ja ruoka. Hän oli jano ja nälkä, joi ensiksi sen maitolasin. Ja sitten rupesi voimaan pahoin ja ei voinut syödä. Ja viimeisenä sanoksi hän sanoi, että minä annan heille anteeksi kaiken. Jesuitten taholta hänet myrkytettiin kuolijaksi. Tämä tapahtui viime vuosisadan puolella. Että nämä on siis semmoisia asioita, että kaikki, jotka tahtovat elää jumalisesti Jeesuksessa Kristuksessa, joutuvat vainottaviksi tavalla taikka toisella. Tämä on Jumalan sanan laki. Pyrkii muuttamaan ajat ja lain, ja ne annetaan hänen käteensä. Me näin aikoihin menee sen enempää. Ja tuota, hän muutti näitä lakeja, ja kaikki on siis muutettu, meni mullin malliin. Jumalan laki häväistiin, ja Jumalan tahto voidiin palvella ainoastaan näiden paavin alaisuudessa. Ja näin sitten. Mestari kun oli täällä ja julisti, että laittomuus pääsee valtaan ja ihmisten rakkaus kylmenee. Ja niin on tapahtunut. Hänen aikanaan ja tapahtuu yhä. Kun ei ole mitään lakia, eikä ole laittomuus pääsee valtaan, niin rakkaus kuhistuu ja kylmenee. Tällä tavalla. Näin on käynyt. Ja miten tämä kaikki sitten rupesi lopullisesti toteutumaan, että korkeampi on saa valtaan? Noin 500 vuotta sen jälkeen, Danielin näyn jälkeen, enkeli Gabriel ilmestyy eräällä neetoselle Nasaretissa ja tervehti häntä ja sanoi, että sinä tulit synnyttämään pojan ja sinun on annettava hänen nimeen Jeshua, se on hebreaksi ja kreikaksi Jeesus. Hän on ollut suuri. Ja hänet pitää kutsuttamaan korkeimman pojaksi, Elonin pojaksi. Ja Herra Jumala antaa hänelle hänen isänsä, maallisen isän, Daavidin valtaistuimen. Ja hän on oleva Jaakobin huoneen kuningas iankaikkisesti. Ja hänen valtakunnallansa ei pidä loppua olemaan. Tällä korkeimman pojan. Siis näin. Tällaiset oli ennustukset. No sitten. Hän vietti sinne temppeliin, kun nämä päivät olivat kuluneet loppuun, niin hän katsoi. Jerusalemissa oli mies nimeltä Simeon. Hän oli hurskas, jumalinen, ja hän pyhän hengen johdatuksessa hän tuli sinne pyhäkköön. Ja pyhä henki oli hänelle ilmoittanut, ettei hän ollut kuoleva ennen kuin oli nähnyt tämän Jumalan hengen voitelun. Pyhä henki oli hänen päällänsä. Sama pyhä henki, joka alussa oli vetten päällä, ei ole mikään eri pyhä henki. Sama pyhä henki, joka myöhemmin vuodattiin helluntaipäivänä. Ja Jumalan hengestä tosin sanotaan, että 7 Jumalan henkeä, sillä on 7 ominaisuutta. Amen. Ja hän otti tämän lapsen syyllisiä ja sanoi sitten, tämä lapsi on pantu kompastukseksi. Ankeemuksen monille Israelissa ja merkiksi, jota vastaan sanotaan, että monen sydämen aivotukset tulisivat julki. Ja sitten äidin, että tämä sana, myös sinun sielusi lävitse on miekkakäy. Ja siitä lähtien jo,
tämä mies, tämä Korttelon poika on ollut maailmassa kaikkein kiistellyin olento. Se oli silloin vuosituhannen aikana ja se on tänäkin päivänä. Ja suhde häneen ratkaisee ihmisen kohtalon. Korkeimman poika, puhui nämä sanat, joista evankelistit ovat kirjoittaneet, ja ihmisten kateuden, uskonnollisen johtajan kateuden tahdon, että sinne vangittiin siellä, niin kuin kerrotaan, ja hänet tuomittiin Jumalan pilkasta kuolemaan. Tosin heillä ei ollut valtaa tehdä tätä, koska oli Rooman valta, niin piti antaa Pilatuksen käsiin, ja toinen tuomio oli, että sitten valtakunnan kapinasta. Nämä oli hänelle, siis tuli ihan syytöksiä ja näiden perusteella hänet sitten tuomittiin kuolemaan. Kuolema on tullut paholaisen kateudesta, niin kuin Solomissa sanoo siellä. Jumala on ollut ihmisen katoamattomuutta ja olemuksen kuvaksi. Ja nämä on sellaisia asioita, että niitä ei aina jaksa sulauttaa, mutta onhan sitten ihmisten hylkäämänä ja Jumalankin hylkäämänä. Taivas ei voinut ottaa häntä vastaan, koska hänet oli tehty synnyksi. Maa oli hänet hyljännyt, tyrmännyt, roikkui siellä teloituspuussa. Siinä oli näitä opetuslapsia, siinä oli Johannes, siinä oli muitakin ehkä. Siinä oli hänen äitinsä. Hän muisti nämä sanat. Hän oli nämä Jaakobin kuningas iankaikkisen ja hänen valtaistuimen. Tässäkö se nyt on? Tämä korkeimman poika, jolle Daavidin valtaistuin luvattiin, Jaakobin juhlien kuningas. Tässäkö se on? Pinkki kruunu, verta vuorona päässä. Roikkuu ja huokuu siinä vihdessä. Tässäkö se on? Ja olihan se. Sinä päivänä miekka kävi äidin sydän. Kukaan kuolevainen ei voi sitä tuskaa käsittää, kun oma äiti, tämä luvattu, roikkuu siinä hyljättynä, verta vuotavana. Toinen pilkkasi, toinen ryöväri pilkkasi. Etkö sinä ole Kristus? Auta itseäsi ja meitä. Se oli pilkkapuhe, niin kuin toisetkin siellä pilkkasanoille tuli. Jos sinä oli se kuningas, Jumalan poika, niin astu sieltä alas vaan. Mitä sä siellä roikut? Jos sinä ole. Ja kyllähän oli ja on. Tuo sovitus piti tehdä. Oli täytyy sovittaa sinun kuolemalla kuolema. Toinen tästä pahantekijöistä huokasi ja tälle toiselle nuhtelle, kun sinä etäs pelkkään Jumalaa. Mä tosin kärsin, minä ansaitsin, mutta tämä ei ole mitään pahaa tehnyt. Hän ei ole kuullut. Sitten vain viimeiskin sanoissa, riitti. Herra Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntasi. Tällä miehellä on valtakunta. Hän oli kuullut puhuvan. Ja lupaus oli. Minä sanon sinulle, että tänä päivänä sinun pitää olevan minun kanssani paratiisi. Lupaus. Toisesta tuli korkeimman piha, toinen jäi ulkopuolelle. Valinta on tehty. Näin se sitten tapahtui. Ja ne olivat semmoisia päiviä nämä 3 vuorokautta, että nämä oppilaat ja tämä äiti ei ilmeisesti nukkuneet, vaan ne ruokailivat siellä, että tässäkö se nyt on, tämä Jumalan valtakunta. Pimeys, tuska, epätoivo, ei usko, ei ole mihin tarttua kiinni. Joskus Jumalan sallimuksesta uskovainenkin joutuu näitä tämmöisiä asioita kokemaan. Se on ihmisen osa.
Mutta sitten, 3 päivän kuluttua. Tässäkin voisi puhua, mutta sanonko vaan sen, että kun hän sanoi, että ihmisen poika on maan tulessa ollut 3 päivää ja 3 yötä, niin kuin Joonas merimiesosassa. Siis 3 päivää ja 3 yötä. Niin, jos tämä teloitus olisi tapahtunut perjantaina, niin silloin sapatin aattona, ja hänet haudattiin silloin, niin ei hän olisi ollut siellä todellisuudessa kuin 1,5 vuorokautta. Sen sapattiin vasta yön ja sitten sunnuntaan. Mutta hänet ristiinnaulittiin keskiviikko iltapäivänä, joka oli pääsiäisen tämän juhlassa. Olutus ja torstaina oli sitten tämä juhlasapatti, pääsiäisen oli monta. Ja näin oli sanottu, että sapatin päivä oli suuri. Hänet haudattiin keskiviikko iltana ja hän oli sitten siellä haudassa torstain, perjantain ja sapatin päivän. Ja sapatti iltana hän sitten enkeli tuli ja herätti hänet kuolleista. Ja viikon 1. päivänä ilmestyi. Kyllä tämä on historian tosiasia, että näin 3 päivää ja 3 yötä. Muutenhan olisi ollut valehtelija. Mutta hyvähän se, että jollakin päivänä muistetaan hänen kuolemassa, se oli muuten niin perjantaina. Mutta näitä tämmöisiä tosiasioita on, aina ne täytyy meitä soittaa. Mutta sitten hän on ilmestynyt heille ja todisti heille sitten näin. Siellä Luukas kertoo, että te olette tämän todistajat, että ihmisen pojan piti kärsimään ja 3. päivänä nousemaan ylös ja vietävä tätä sanomaa syntien antamiseksi kaikille kansoille. Ja sitten se sana, mitä hän sanoi itsestänsä. Minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Kuka uskoo tämän? Menkää siis! Ja julistakaa kaikille ja tehkää kaikista kansoista minulle opetuslapsia. Ja kasvakaa heitä nimessäni. Ja minä olen teidän kanssani joka päivä maailman loppuun asti. Siis maailman loppu. Aivan varmasti, vaikka minä en puhu sanaa, kukaan ei usko tätä Raamattua. Tuomio tulee. Oikeus istuu tuomiolle ja kirja avataan. Aivan varmasti. Siihen tulee palauskoa, siihen tulee ateismimallinta. Kaikki tulevat tuomiolle, aivan varmasti, vaikka minä en puhuisi tästä sanaakaan. Ei kukaan puhuisi. Tämä tapahtuu ihan varmasti, se tapahtuu varmemmin kuin me olemme tässä tänä iltapäivänä. Aamen. Kaikki valta, hän tulee kirkkaudessa, taivaan pyhyydessä, kunniassa. Johannes näki sen, hän tulee valkoisella ratsulla, ratsastaa siellä sitten. Joo, ja sitten luetaan ihan tässä, annetaan vähän jälkiruokaa, kun tämä oli aika vahvaa, niin tavallisesti kiisselikin annetaan tai jotain sitten, kun syötään vahva lounas. Niin. Nyt tässä on sitten se jälkiruoka. Rakkauden äärettömyys. Vain kuvan himmeä saamme täällä Karitsasta Jumalasta kulkeessamme maitten päällä. Siellä riemu puhkee vasta, kun maailmamme jätän tähän kasvut kirkkaat Herran näin. Sinä tulla mukaan saat, niin pelastuksen ilon ja pyhän kanssa kerran siellä, kun kuljet heidän kanssaan tiellä elämän ja totuuden kaidalla polulla rakkauden, se antaa tosi vapauden. Nyt syömme sopusointuun saata uskon kautta Jumalassa, ei kiitokses, vaan koskaan laata luona Herran taivahassa, niin saamme ikuisuudessa kerran. Ilman mitään pahaa paolla virta kaikkeuden Herran, puhtohanen siellä laulaa. Kun kunniaksi kaikui Jumala virsi Mooseksen ja Karitsan, se soi kuin suurten vetten paukun, on poissa viha pahan kauan. Me voiton saamme kautta veren, se vakuus ikirakkauden on syvemmän kuin valtameren. Amen, amen, amen. Vahva ja jälkiruokka.